Oot sä kesälomalla ja sulla on niin kuuma, että sä et ite jaksa oikein tehdä ruokaa. Mutta ei hätää, mulla on siihen ratkaisu. Liekis huippulounastarjolla jälleen. Eli tuu tänne, täällä löytyy salaatit, lämpöiset ruoat sekä totta kai meidän hitti eli burgerit. Mennään kokoamaan. Mennään tsekkaan. Ja kyllä muuten toimittelee. Eli kasa just oman näköinen burgeri ja katsotaan myös lämmit ruoka tänään. Löytyy naudanlihatortilloi cheddar-hunnulla sekä Tex-Mex jauhelia totta kai sisällä. Kanat vihreäkarikastikkeessa, vähän mausteista. Pehmeät härkää, mustapippuri konjakkikastikkeessa, paistettu kebappia, laajasti erilaisia perunavaihtoehtoja, mozzarella tikkui, cheddar jalapenoja. Sitten löytyy totta kai salaatit niin kuin joka päivä. Tsekataan vähän mitä tarkemmin. Punajuurisalattia, koleslowia, porkkanaraasteet, tzatzikit, hummukset, keitettyä kananmunia, hedelmät, fetasalaatit, perusvihreät sekä 4 alkupalaleipää päällä niin kuin joka päivä. Ja muista nesteet, jos 4 jääkylmää juomaa, ja jos ei niistä maistu jotain, niin tiskit löytyy myös paljon eri limu- ja alkoholivaihtoehtoja. Ja totta kai meidän huikea lounaa, huikea jälkiruoka, eli pari eri rahkaa tänään, suklaamousse, mutakakkuu, kahvitteet kuuluu totta kai hintaa, 15 €. Ja jos sä oot kesälomalla, niin teet roadtrippi Vantaalle ja nähdään täällä.